Puistossa penkillä poika, vieressä tyttö ja hiljaisuus. Puhua olisi hyvä, sanat niinku pähkinä kurkkuun takertuu. Palelevat sormet toistensa lomaa, arkana purkalta maistuva suu. Laukkaava sydän, totinen on poika, kun kumartuu ja kuiskate lausuu. Mä tykkään susta niin, että halkee. Mä tykkään Jätä valkoiset helmeesi kaulaan, laita päälle sun mekkosi uus. Meidän toiveidemme ja tekojemme takana jossain on tulevaisuus. Ja mä tahdon sun kanssasi sinne, mutta mennään ensi kaupunkiin.